verran, että pitää testata, että kuinka hiljainen toi Silent-ohjelma oikein onkaan. Eli täältä tututtuun tapaan päälle ja sitten Silent, eli tuolta 7, noin ja sitten vaan päälle. Ihan hiljainen on. Pari ekaa minuuttia on mennyt tämmöisessä loiskeessa. No, kyllä kuuluu. No nyt ei kuulu mitään. Sanotaan ensimmäinen 10 minuuttia. Se kyllä piti ääntä. Mutta mä en tiedä, mitä se tekee. Venäjällään. No se oli sellaisen vartin hiljaa, mutta kyllä tää taas täällä puksuttaa menee. Kyllä tää nyt vaan niinku ääntä pitää. Nyt se on päällä. Mutta sehän silloin tällä pysähtyy hetkeksi. Saattaa olla 5 minuuttia, 10 minuuttia, 15 minuuttia ihan hiljaa ja sitten se tulee takaisin.